Oikein mukavaa tiistai-päivää kaikille armaille, rakkaille, kanavani katselijoille tasapuolisesti. Tällaista pizzatestiä on toivottu todella paljon. Grandiosa Big One, more of the good stuff. Mä nyt en tiedä, onko näitä muunkinlaisia Big One-pizzoja varmaankin, mutta minä otin nyt tällaisen BBQ Chicken. Eli ei mitään naudanlihaa tai sellaista. Mausteinen kana, BBQ kastike, punasipuli, chili mozzarella ja edamjuusto, pannu, kiekko. Kyllä. Pieni hetki, minäpä rapsautan tuosta testipalan pasti. Telan. Oi, oi, oi. Olipa hienoa. Kas noin. Sitten ihan ensteks. Tsekataan pohja. Pannupizzasta kun on kyse. Okei. Ja nyt täytyy sanoa, että okei. Myöskin. En tiedä näettekö. Tämmöinen roikkui kädestäni. Hieman pidempi hius. Ei kylläkään minun päästäni. Kenenkäs sitten? No niin, no niin, no niin. Tosissaan, tosiaan. Pannu pizza. Pohja on kyllä. Nähtäisiinköhän me? Näemmehän me. Aika semmonen niin kuin kuunnelkaa. No, täytteet lähtee. Pohja on kyllä aika hyvän tuntuinen. Kyllä. Big One. American BBQ Chicken. Tiistain testissä. Ja hei, nyt jo sanon. Tulevana viikonloppuna lauantai-iltana kello 10 tyrskäytetään livet taas tulille. Elikkä lauantai-ilta kello 10. Olkaa paikalla. Kuulkaa. On nimittäin. On nimittäin sanoisinko rapea, rapsakka ja kuohkea pohja. Mitä ihmettä? On nimittäin. Siis mä että lähteekö sitä samaa ääntä, jos koputtelee tuohon pöytäänkin. Mausteinen kana. Kyllä, kyllä. Maistuu. Maistuuks alkoholi? Maistuu. Mut chili. Yritän tässä saada makupaletteihini chilin makua. Tossahan sitä varmaan on ilmeisestikin. Mut pohjasta täytyy antaa kyllä 6/5. Pohja on niinku. On perfekto. Oi oi. On hyvä pizza. On.
pakasti pizzaksi. Tää on todella, todella, todella hyvä. On. Pohjalle 6/5 täytettä on mun mielestä ainakin niin aika kivasti. Maku. Hyvä. Sopivan mausteinen. Tulinen tämä ei ole, mutta mausteinen. Se on 5/5. Ei. Nyt niinku legendaarinen. 5/5. Ei ole muuta mahdollisuutta. Tää on hyvä. On todella hyvä. Mm. Oh. Se on 5/5. Ihan ehdottomasti suosittelen. Jos pizzaa tekee mieli, niin Big One, Grandiosa Big One, nam nam. Mm. Sinne meni pastitela, testipala. Kyllä, femma katto femma. Ja muistakaapa tulevan viikon lopun lauantaina olla paikalla kello 10. Tyrskäytetään laivit tulille. Näihin äärimmäisen herkullisiin kuvitetunnelmiin mukavaa tiistain jatkoa, viikon jatkoa kaikille tasapuolisesti. Morr! Jenttes!